Fort. Tätä hieno. Kato, kun ei saa tämmöstä tulukkaa. Ei vielä kartin. Niin, niin tota... Olisiko se Fort tulukka ollut tuolla? Kaveri teki mulle tämmösen adapterin. On meidät tulppaa vai kulkijat? Tavallinen koko jossakin vaiheessa. Niin pannaan tuo Bernard sitten. Viime vuonna huomenna. Just täällä oli rompepäivillä. Ymmärtääkö se tori, kun sinulla on vain ne rautaset kulpaa? Kyllä, on mulla vahvan triota. On siellä yksi tuota. Niin, nyt se on niinku originellin näkö. Joo, ei tule. Ei tule. Ei tuu, ei tule, ei! Ja tule, ei! Mikä sulla tää puukeppi? Se on, kato, se on ollut siinä orkinelli, kato, se on tota, pitänyt sitä... Sillä on saatu se sytytyssähde piettyä paikallaan. Siinä on ollut naula, mutta se naula on... YouTube, niin kato, ilman muuta.